förr hade man ofta mediciner i en burk, kunde hälla i 100 tabletter på en gång. Viimeinen pysty, siinä oli 10 saumaa ja Hikki käytti sen, että tulee voittajana maaliin, että nautti ykköspaikassa. Tämmöinen Holmenkollegin pääkattelu edessä. Tracy Vaughan, ranskalainen, tämän kuningatarra nappaa tästä kakkospaikan ja Tukun maailmankapin pisteitä. Ja kirjassa seuraavana on Jean Monod tulossa palkintokorokkeelle, kyllä. Ranskalaisten kova joukkue, he saavat kaksi palkintokorokkeen paikkaa. Jean Monod ottaa kolmas. Voitto ja maailmankapin voiton kannalta tärkeää kirivoitto Vitotsista. Italialainen ei pystynyt vastaamaan. Hän oli viides ja hän klippoilta maaliin kuudettuna. Näin happy party rastraa.